No niin, mä safkan tässä näin makaronilaatikkoa ja joo. Joo. Hyvää ruokaa. Pitkästä aikaa jotain uutta syömisvideota. Viimeksi mä olen tehnyt tänne sen marraskuussa.
Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanava helmikuun kunniaksi. Ei se maksa mitään. Se on täysin ilmaista ja hyvää helmikuuta kaikille. Tilaa kanava. Ei, et mene mitään. Tilaa kanava. Joo.